otettiin eka vähän katsottiin. Me pistiin kaksi pelaajaa meille. Mitä vittua? Oliks toi täysin ilmassa? En jumalauta tiedä! Vai hyppäskö se siihen laatikolle siellä mutka ku... Rauhassa rakennetaan. Kyllä, rauhassa rakennetaan. Otettiin eka vähän, katsottiin. Me pistiin kaksi pelaajaa meille. Mitä vittua?! Oliks toi täysin ilmassa? En jumalauta tiedä! Vai hyppäskö se siihen laatikolle siellä mutka...